Sikatervehdys on jälleen yhden vaaliblogin aika ja tänään aiheena liikennettä on jutut puhuttanut ihmisiä tässä niin kuin ympäri maata aika paljonkin ja miksei puhuttaisi, koska liikenne tarvitaan joka tapauksessa joka puolella. Aloitetaan tuolta niin kuin vastapuolelta eli keskustan edustajan Markus Lohen tämmöisestä mielipiteestä, joka on laittanut Twitteriin, että näistä keskusta pitää kiinni, autoilun kustannukset eivät saa nousta. Mutta tämä on sinänsä niin kuin aika typerä, niin kuin, tai ei typerä kommentti, mutta pikkusen ajastaan jälkeen jäänyt, koska kun katsotaan näitä niin kuin tilannetta, että kuinka paljon autoilun kustannukset on nousseet, niin se on, että vuonna 1999, niin siellä oltiin 1,99 miljardin euron tasossa, ja se on kasvanut viime vuosien aikana niin tuohon 2,4 miljardin euron tasolla. Eli se tarkoittaa sitä, että kasvua 17% 20 vuodessa. Nyt täällä näyttö hyytyi. Katsotaan myös, jos se nousi takaisin päälle. Jees, nousi. Pystytään jatkamaan. Ja mihin tämä täytyisi sitten verrannollistaa ehdottomasti sitten tämä juttu, on se, että meillä on semmoinen juttu kuin inflaatio. Tämä on vasta maan vuoteen 2016 asti, mutta kuitenkin jos lähdetään tuosta niin kuin vuodesta 2000 liikenteeseen tai 99, joka on tuossa noin, ja meillä on 2% taso tuossa noin menossa, niin voidaan sanoa, että semmoinen 2%, 1,5% suurin piirtein on Suomen inflaatio aina vuosittain, joka tarkoittaa sitä, että 20 vuoden aikana niin se on oikeasti noussut 35% niin kuin on niin kuin toi niin kuin kokonaisinflaatio. Joka meinaa sitä, että jos meillä on 17% vaan noussut niin kuin noiden niin kuin verojen tuotot, niin valtio verottaa tällä hetkellä tosiasiallisesti noin 20% vähemmän liikennettä kuin se teki vuonna 1999. Elikkä jos otetaan se, niin kuin että kustannukset ei saa nousta, niin meillä olisi niin kuin nousuvaraa kuitenkin se 20% siihen, että päästään sinne vuoden 1999 tasolle. Eli sen takia niin kuin tässä voidaan niin kuin jonkin verran kyllä katsoa, että ihminen ei ole nyt aivan niin kuin perillä tästä asiasta, että mitä puhuu. Sitten tämä on kohdalta kakkonen, polttoaineveroa ei voi korottaa, no tietenkin sitä voi korottaa. Se on mitä valtio tekee, se nostaa veroja ja sotii, se on niinku se niinku mitä valtion rooli ylipäätänsäkään on. Mutta niinku polttoaineveroa voi korottaa, polttomoottoriautoja ei tule kieltää, tässä mä oon hänen kanssaan samaa mieltä, koska se on kuitenkin semmoinen niinku yksityisomaisuuden suoja, että niinku noi polttomoottoriautot on edelleen käytössä, eli niitä ei saa kyllä niinku kieltää, se olisi niinku ihan vihoviimeinen teko. Niin kuin, ainakin tässä vaiheessa. Katsotaan sitten joskus 50 vuoden päästä, kun noi polttomoottoriautot on niin kuin jääneet pois käytöstä niin kuin suuremmassa määrin kuin nykyään. Ja siellä, missä yksityisautoilu on välttämätöntä, autoilu tulisi olla nykyistä halvempaa. Mä palaan tähän kohtaan tuolla loppupuolella ja itse asiassa olen pikkusen samaa mieltä hänen kanssaan tästä asiasta. Mutta palataan siihen kuitenkin tuossa niin kuin myöhemmin. Sitten täällä oli tämmöisiä äärimmäisen mielenkiintoisia mielipiteitä niin kuin vihreiden Krista Mikkoselta, että bensan ja dieselin hinta tulee nousemaan, mutta se kompensoidaan pienituloisille ja syrjäseudulle asuville. Ja samaan yhtyi sitten niin kuin Timo Harakka, joka on sitten meidän liikenne- ja viestintäministeri, eli vakuuttaa, että vähätuloiset, jotka tarvitsevat autoa, saisivat myös kompensaatiota, mikäli bensan tai dieselin hinta nousee. Eli niin kuin kompensoidaan tätä niin kuin polttoaineiden hinnan nousua pienituloisille. Mutta mun kehitetään heti ensimmäisenä kysymyksenä, että miten? Koska Kela korvaa vain muutosta tai toisesta kaupungissa asuvien lasten tapaamisesta syntyvät bensakulut niin kuin pienituloisille, niin alkaisiko Kela jotenkin niin kuin silleen järjestämään jotain suuriluokkaista niin kuin bensakulujen korvausjärjestelmää, niin kuin että saadaan toi niin kuin hinnannousu kompensoitua. Tässä ei ole niin kuin tässä mielipiteessä mitään järkeä, ja sitä ei saada käytännössä toteutettua millään tavalla. Joten niin kuin, eli miten se kompensointi toteutettaisiin sitten mukavas? Eli yksinkertaisia ratkaisuja oikeasti tarvitaan. Meillä on nykyään moderni digitaalinen maailma, jossa pystytään tekemään kaikenlaisia tilisiirtoja ja kaikkea tällaista niin kuin todella nopeasti, mutta se tarkoittaa sitä, että niiden pohjaratkaisujen täytyy olla yksinkertaisia, että me saadaan niin kuin nämä asiat hoidettua. Koska joku tommoinen on niin kuin monimutkainen
polttoaineverojen kompensointijärjestelmä köyhille, niin eihän sitä ole missään. Ja se, minkä takia sitä ei ole missään, niin on se, että se, siitä syntyisi enemmän luultavasti kuluja kuin mitä se säästäisi ihmisiltä. Ja se, mitä mä itse ehdotan, niin on se, että tässä on nyt Suomen kartta. Mä en tiedä, näkyykö tää tällä kontrastilla, mutta niin kuin tota, mutta kuitenkin täällä etelässä on niin kuin noita tota, niin kuin tää on sähköautoja ja ajakkeita tuon tota, latausverkon kartta. Eli täällä etelässä on niin kuin vaikka kuinka paljon noita noin, mutta sitten kun mennään tänne pohjoisemmaksi, niin tota, siellä ei niin kuin näy mitään. Eli tää täytyy saada tehtyä nyt niin, että tää koko Suomi alkaisi muistuttamaan enemmän tätä Etelä-Suomi-meininkiä, että saataisiin niinku noita sähköautoja ladattua järkevimmin. Ja sekä niinku tuo latausverkko, niinku latauspisteverkko niinku teidän varsilla, niin on ihan toissijainen, koska se mikä on se tärkein juttu, on se, että taloyhtiöiden latauspaikat pitäisi saada kuntoon, ja se vaatii valtion tukea. Koska jos me ruvetaan niinku muuttamaan koko liikennejärjestelmää sähköiseksi, niin silloin se meinaa sitä, että ihmisten, jotka niinku ihan niiden asuinpiirissä täytyy olla niinku latauspiste, josta ne saa niinku tehokkaasti ladattua autoa. Ja me ollaan tästä, mä oon itse opiskellut sähkötekniikkaa, ja me ollaan monen rakennusmiehen kanssa juteltu tästä näin, että miten yksinkertaisesti talonyhtiössä niinku pihamaalla nallit ei kestä, jos sinne laitetaan niinku tämmöinen tota, niinku auton teholatauspiste jonnekin. Eli se vaatisi ehdottomasti investointeja tota, niin kuin Suomen maassa. Ja se, että sekin on vielä niin kuin turhaa, ellei tehdä sitä, että Suomen sähköomavaraisuus saadaan yli 100%. Ja tähän mä oon valmis käyttämään vaikka ydinvoimaa. Koska niin kuin, se, jos niin kuin liikennettä halutaan pääsettömämmäksi, niin se täytyy saada se sähkö kotimaasta. Koska jos me rakennetaan tänne näin, niin kuin, vaikka miten hieno sähköauto ja latausverkosto ja kaikki tälleen näin, niin se ei auta mitään, jos me ostetaan se sähkö Venäjältä, koska Venäjällä tekee sitä taas, niin kuin sitä taas kivihiilellä, jolloin se on niin kuin ihan yksissä se ja sama, että saadaanko me niin kuin sitä tota sähköautoverkkoa aikaan vai ei, koska se päästöt siirtyy vaan meidän rajan yli. Ja tässä on kuitenkin globaalista ongelmasta kysymys, jota yritetään ratkaista, sen takia se niin kuin ratkaisun malli täytyy olla semmoinen, että se toimii tässä meidän globaalissa maailmassamme. Ja sitten jos niin kuin lähdetään siitä, mikä oli se niin kuin, tämä keskustan edustajan Lohen niin kuin, tämä juttu, eli se, että tota, se tuolla taas ei tippunut näyttöä, katsotaan se pakko takaisin. Kyllä joo. Niin se, että korotuksen kohteena olisi mieluummin diesel kuin bensiini, koska ammattiliikenne, joka sitä suurimmaksi osaksi käyttää, niin valittaisi sitä kyllä vaikka kuinka ja paljon, mutta ne voi laittaa sen kustannuksen hintoihin, siis joka siirtyy sitten siitä niin kuin meille kaikille maksettavaksi. Koska bensakäyttöisen auton, jos sä laitat sen kustannuksen, niin se menee sinne niin kuin ihan pikkupitäjiin asti niin kuin yksityishenkilöiden maksettavaksi. Eli mieluummin korotettaisiin dieselin verotusta kuin sitten tota, niin kuin tuota, kuin bensiiniä. Elikkä osoittakaa mut, että mä oon väärässä. Se on nyt niinku tää, niinku mitä mä teiltä toivon. Ja sitten saa nähdään hieno viimeistelyruute, eli Sakari Helgen vaaliblogi tässä näin. Tällä kertaa tämmönen liikenneaiheinen juttu, pieni laapasu siihen päältä. Tilatkaa kanavaa, kommentoikaa, jakakaa viestiä ja ehdottomasti äänestäkää sitten kun aika on. Kiitoksia.